Jumaleissön, kannatti pelata kultajaskaa! Ja arvatteko minkälaisella sijoituksella? Napsahti 9 euroa. Kävin apteekissa hakemassa vitamiineja. Ja tuossa on sitten kauppa myöskin apteekin yhteydessä. Vai voisiko sanoa näin, että kaupan yhteydessä on apteekki? No? ihan mitenkä vain. Kävin tosissaan tuossa apteekissa vitamiineja vähän ostelemassa. 40 senttiä jäi rahaa. 20 sentin panoksella kultajaskaa. Heti ensimmäisellä. Mitähän se antoi? En muista niitä kuvioita, mitkä siihen tuli, mutta se joittain, olikohan euro vai mitähän se antoi. Ja sitten ajattelin, että no, nopeimmin pääsee poikitte 40 sentille panoisia. Tota, 7 ,20 euroa 20 senttiä kerralla. Toisella spinnillä pyöräytyksellä. Perskules. Ja siinä vielä muutamia kiekkoja pyöräyttelin ja 9 euroa poikke <laughs> 40 sentille Jihaa! <laughs> no eihän tämä nyt ihan elämään mullistava summa ole, mutta 40 sentillä kumminkin, niin ei tuo nyt huolostikaan ole. Ei voi sanoa, että ilmaiset vitamiinit tuli ihan, mutta kyllä siitä nyt jonkun verran lähti vitamiinien ostoista poikkeen. Siis niin kuin rahallisesti. Kyllä.